No niin, moro, se on Teri täällä näin ja nyt ollaan lihavuuden äärellä. Katsokaa mitä mulla on. Lihavuuden äärellä. Chester Chomper. Oh my god. Mikäs tää tuli? Chester, niin mä oon itse asiassa avannut jo nää. Elikkä täältä tuli nää jotain abiliteja. Bam! Cheesy Warp. Elikkä nyt me päästään tota backi, kannas karakter. Mikäs se oli? Niin jumperi. Missä mun cheese jumperi on? Eikö tossa Chester jumper? Om nom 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 nom. Kustomais. Kattokaa jumalauta. So cool, so cool. Emme sitä kustomoida, se on muuten niin. Muutenkin niin hienon näköinen. Ja sitten zombeilla, scientisti. Se on varmaan itseasiassa Dr. Chester, joo. Jumalauta. Täällä on semmonen, kun tää varppaa, niin se tekee niinku damakee, cheese damakee. Ja se ei kun tiedä mitä on cheetos, niin ne on niinku jotain only in America. Eli tota, jotain juustosipsejä tai jotain tällaisia. Vähän jotain niinku Doritoksen tapasia. Ja tosiaan nää hahmot on only in USA, mutta sä pystyt saamaan ne sosiaalisessa mediassa. Noi amerikkalaiset jakaa niitä sitten meille eurooppalaisille semmosella kuin hashtag cheese it forward tai joku tällainen se oli, mä voin pistää sen tähän näin, niin se näkyy siinä, voit käydä kokeilemassa onneasi. Minua onnisti, mietin hetken, että pitäisikö mennä nukkumaan ja sitten perkele, katoin Twitteriä, sitten joku oli pistänyt siihen 30 koodista. Mä olin, oi jumalauta äkkiä, vittu. Just onnistin, mä saan niinku 2 koodia siitä. Kiitos. Mutta eiköhän mennä peliin. No niin, päästään Plantseille. Missäköhän vaiheessa tää peli on, ei mitään tietoa. Otetaan Chester Chomperi. So awesome. Nyt päästään oikein syömään vihulaisia. Mites pelitilanne? Melkein justiinsa alkanut. Om nom nom. Kuunnelkaa tätä ääntä, kun tää käy. Ui, vihollinen. Tule tänne. Oho, se oli kaveri. Hei. Om nom. Siit kun se kävelee, niin siit lähtee niinku, ihan niinku se ois sipsee tai niinku. Kuunnelkaa nyt, mä oon ihan hiljaa. Kuuluu semmonen ääni, kun se sipsee. Hui saatana, kato, se oli vihollinen. Katsotaan semmonen, täällä on vissiin tämmönen erilainen toi. Mitä helvettiä, ei ollukka. Tai sit mulla puuttuu se. Mä luulen, että meikäläiset puuttuu toi. Perkele, joku osaa olla hiljaa. Meikäläiset puuttuu se ability, että se pistää noita. Perkele, kun en pysty puhuu samalla kun mä ammutaan. Pistää semmosii cheese ansoja tonne. Mulla ei sitä auki. Mulla on paska. Meikäläin tarvii yhden. Noo. Toi ei ollut kyllä kauhean kivasti tehty. Multiroketti. Swallow 5 Scientist. Om nom nom nom. No eipä tää Chester Chomperi mikään niinku hirveen erityinen on ainakaan meikäläisen mielestä. Tuleeks tää äkkiä. Mutta saas nähdä millainen se doktor. Oho. Näillä maanalle. Jam. Oho, tosta ei päästä. Herkula. Tulkaa tänne sedän luo.
Sinä varsinkin. Juu, nyt mä kyllä kuolen. No. Jumperi vaatii kyllä niin taktikointia, ainakin tässä pelimuodossa, että... Oho. Pistäis tohon tommonen. Mikä on kyllä suosii sitä metalli, mikä onka, jumperia. Hop! Mitäs tänne vähän ansoi? No. Noni, sieltä tulee vihuja. Sieltä tulee vihuja. Trololololo. I'm coming for you! Nom, nom, nom. Melkein kun söis Cheetossa ja saat mun... Ei mahtanut mitään. Mulle tulee vihuja. You can't see me. Voi vittu, sieltä tulee ensimmäinen. Nope. Nom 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 nom. Kuole paskia, ei. Tuli 3 killstreakki. Mikä toi ilme oli? Oi voi voi voi. Tää oli kyllä nätti. Miksei meillä ole cheatot? Mä oon niinku syödäs tuohon. Nää on ihan sika ärsyttäviä. Toi lähtee meikäläistä karkuun alle. Tai meikäläistä, kun lähtee tuota jumperin yleensä karkuun, kun syö. Tuo on nyt... No voi vittu, sä pistit sen siihen. Tulee esiin. Yksi pitää vielä syödä tommonen, niin saa nyt challenge tehty. Yes! Thank you very much. Nom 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 nom. No, saatiin sekin pois siitä. Ei vielä 2 pitäis valloa. Perkule. Nyt sä kuolet. Nom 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 nom. Cheetossia naama. No meillä päin se on Dori tossa. Sinäkin kuolet. Nom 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 nom. No hyvä. Perkele, se meni kuolemaan. Syödään sitten tänne. Nom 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 nom. Hirveä vittu, kauheet räjähdyksiä tulee. No. Se oli kyllä aika crazy näköinen. Meikäläiset vähän harmittaa tämmöset USA only kakkapökäleet. Et jos pistää niinku kaikille, että on semmonen tuote, mikä on kaikkialla myynnissä. Esim. Vaikka Coca-Cola. Se ei ole kyllä niin cooli kuin Cheetossa. Mä haluun nyt ton... Haluun ton scientistin slalloa tuolta. Yes! Nom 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 nom! Terve! No, se meni huti. Mä olisin kyllä muutenkin kuollut. Vielä yksi scientisti. Oh, nom nom. Tule tänne sedän luo sieltä. Tule.
Vai pitääkö mun tulla sinne? Terve! Ai kiitän ne karkuun. Vittu, siin räjähti. Siinä on näin sanotusti mun! No niin, menee toinen. No. Hitto sentä. Nope. Ei onnistu. Tulis se scientisti vähän lähemmin. Terve! Mihin helvetti se on? Mä en kyllä karkku. Hui helvetti. No. Ei tästä tuu mitään. Tähän aikaan kun pelaa. Katsotaan pystymään kustomoimaan tätä. Kustomois. Abilities. Spikewood. Eiku tossa! Chesterviin. Vittu mikä nimi. Cheesy Joe. No niin, ihme kun mulla ei ollu näet vittu paskoja. Meikä näyttää tonno. No niin, nyt meikäläisellä on niinku kunnon toi. Elikkä... Nyt on kyllä coolin näköinen vittu. Tuo on kyllä näkee aika hyvin verrattuna niihin, mitä ne alkuperäiset on. Juhuu! Tuo on melkein... ...dippikastike toi, kun mä vedän noin mällit tuon. Nom. Ei tuo ollut ketään. Yleensä noi zombit tai täältä pystyy kapturaan ihan vitu hyvin. Tästä näin. Mutta, mä haluun nyt yhden scientisti. Siinä! Nyt mene karkuun. Sä otat nyt tää dippikastikke. Dippikastike! Ei perkele se tappu mut! Perkele se tappu mut! No, me voitetaan. Ui saatana, että oli ihan... Tuolla se menee. Perkele! Mut tänne sedän luo. Sedän luo! Tässä voi mennä maalle. Ei voi, voi mennä. Tää niinku tuntuu ihan helvetin helmiä. Trolololo. Overtime! Ette nyt... Oikeesti antaako mun syödä sen? Voitetaanko me? Voitettiin. Five of seven. No, ihan kivasti mä oon siitä. Nyt on kyllä mikään erikoinen roundi ollut, mutta... Tulipahan nyt näytetty tätä uutta. Mikä kiitos. Mikä sen nyt oli jo? Kiitos Jumper, kyllä. Vähän myöhään huomasin ne abilityt sieltä, mutta ei se mitään. Seuraavassa jaksossa me katsotaan toi. Dr. Chester. Mutta tosiaan, meikäläinen Teri. Ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.